Nyt sitten vaan rivakka pyöräytys tuosta vauhtisiimasta. Tällaisen reliikin käynnistäminen alkaa tietenkin avaamaan polttoainehanaa. Avaamalla jäähdytys ja muut rensselit. Säätämällä sytytys riittävän myöhäiselle. Sitten seuraa ryypytysosuus. Tässä on todellinen ryyppykuppi. Tästä pitää nyt etsiä imutahdin alku. Yllättäen moottori ei käynnistynytkään aivan heti, jotenka systeemejä pitää ottaa uudestaan alusta. Etsitään taas se kipinä tuntui kyllä toimivan. Kuppi ei ole auki. Tää on, mäntä menee ylöspäin. Nyt se lähtee menemään alaspäin. Elikkä nyt annetaan huikkaa. Ei paljon, mutta sopivasti. Tuommoinen yksi napanterinen. Niin, siitä se menee kiinni päin. Nyt kone on ryypytetty ja se on käännetty puristustahdin alkuun. Jos hyvin käy, niin röpsytys rupeaa kuulumaan. Ei makeaa mahan täydeltä.